Terve vaan kaikille katsojille, jälleen kerran uusi rallivelog, tällä kertaa Joensuu Itäralli. Täältä löydettiin talvi taas kertaalleen. Etelä-Suomessahan sitä talvea ei juurikaan ole. Parhaillaan kun Itärallia ajetaan, niin Jämsässä ajetaan täysin soralla F-rallisarjan osakilpailua. No oli siellä kai jäätäkin jonkin verran, mutta ainakin kuvien perusteella näytti hyvin soraiselta kisalta. Ei siinä, täällä on jäätä ja lunta ja on täällä hieman soraakin paikkapaikoin, mutta huomattavasti vähemmän kuin muualla. Katsotaan mitä päivä pitää tänään sisällä. Kaiken kaikkiaan aika makea reitti täällä. Joo, on hienot tiet, paljon ylityksiä, että tarvii olla oikea linja, ettei me pitkäksi sitten mikään kurvi. Kyllä se siitä. Toivotetaan tsemppiä vielä. Kiitos. Siinä oli tämänkertainen Ralli B-logi. Talvikausi pulkassa, kesäkautta kohti mennään. Sori kun kesti aika kauan tää V-login tekeminen tällä kertaa. Isäukko vietiin tuossa Itärallin aikaan sairaalaa aika huonossa kunnossa. Ja sen vuoksi vähän meni asiat tärkeysjärjestyksessä pikkasen uusiksi. Perhe yli kaiken. Siinä on vähän työntekokin kärsinyt nyt tämän takia, mutta pikkuhiljaa parempaan päin menossa isäukon tila ja myös tää V-logi saatiin tehtyä valmiiksi. Kiitos siitä kun katsoitte tämän ja ei muuta kuin sitten kesäkautta kohti Ralli V-logien suhteen. Morjestaan!